Sinä tiedät, mitä haluat. Se on hyvä se. Lomaa ei kannata tuhlata tavaroiden roudaamiseen. Meidän matkailuautolla voit mennä minne haluat ja tavarat kulkevat aina mukana siististi komerossa. Myös ne kaikki ihanat matkalla mukaan tarttuvat ostokset. Ja on helppo lähteä illan rientoihin, oli se sitten kaupungille tai vaikka oopperaan. Minä lähden vaihteeksi käymään maalla. Nähdään! Bzzz.